Joo, nää lauantai-aamulähdöt ralli ei kyllä todellakaan sovi meikäläiselle, koska lapsi herätti tuossa 2 aikaa yöllä ja en sen jälkeen saanut unta, koska vähän kun ottaa lapsi joulua, niin ei saa millään unta. Sen verran kova rallihimo oli päällä. Tässä koitan kovaa taktiikkaa Kinnus Motorsportin videoilla saada unta. Jokkis-video yleensä toimii. Ei sillä, että ne olisi niin huonoja, vaan niissä on vaan niin rauhallinen tahti. Mutta ei se hirveän hyvin toiminut. Vasta joskus 5 aikaa tuli uni ja pari tuntia kerkesi sitten nukkua vielä. Ai että, on loistava kili. Päivänvalossa pääsee lähteä. Ajelee. Noin 4 tuntia nukkunut. Ei paha. Kaikki talvikammat ehkä muistin ottaa mukaan. No, kyllä sen sit näkee tuolla kun pääsee pätkän varteen, että onks kaikki mukana. Tois ollut aika ankeet lähteä pimeällä ajelle noilla yöunilla, mutta nyt ihan jees. Fokus vähän jäässä. Ja sitten lähdetään reitille. Aloitetaan tietenkin EK1, joka oli erittäin nopeata paanaa tämä alku valtiontie. Jos olisin tänne itse tullut, niin varmaan tähän seuraavaan ensimmäiseen vasuriin olisin mennyt katsomaan, että kuinka kovaa nuottikuskit tähän tulee. Tämä on yksi syy, minkä takia en tykkää lauantai-aamuisena ja pätkiä läpi, koska koko ajan saa hinkata jonkun perässä, kun nämä on vaan niin sairaan hiljaa, vaikka itsekään kovaa ajanut. Tässä vasurissa oli pari kuvaajaa ja tuolla oikeassa oli vielä sitten 1 kuvaaja. Ja niistä löytyy materiaalia YouTubesta. Ennen pikkutietä jäin oottelemaan paikalle jonkun aikaa, etten saa heti kiinni autoja ja sitten lähden jatkamaan pätkää ja se jatkuu erittäin nopeana seuraavan risteyksen asti, jonka jälkeen alkoi edes vähän kääntyilemään. Ja tässä risteyksessä oli sitten 1 kuvaaja, TMZ Motorsport kuvaamassa ja tämän jälkeen sitten ensimmäisen kiityksen jälkeen tiukka vasen ja siinä 1 ulosajo ainakin. En tiedä menikö tässä muita sitten. Toinen ulosajopaikka täällä EK1 on tässä ylämään jälkeen nyppy oikein, missä ihan pientä aukkoa. Itse sanon tässä inkaarilla, että ei riitä, mutta riitti kuitenkin. EK2 oli myöskin erittäin nopea pätkä, mutta löytyi sieltä sentään pari kääntyvääkin mutkaa ja ne tulee tässä kohta. Jos oikein ymmärsin, niin Tuukka Hallia rikkoo autonsa tässä huomioon hypyllä ja mä en ole ihan varma, että menikö Suuranen sitten siinä pihalle GT-Corollalla vai oliko se vasta tästä hypyllä, mutta joka tapauksessa näissä maisemissa. Tässä tullaan sitten EK2 ensimmäiseen tiukempaan mutkaan, mutta siinä nuottiluokasta oli pari tilannetta, mutta ei mitään sen ihmeempää ilmeisesti. Tässä seuraavassa tiukassa oikeassa oli myöskin näyttäviä tilanteita J-Peltsin videolta katettuna. Itse olin tähän myöskin tulossa, mutta en tullutkaan. EK3 oli pari ulosajomerkintää. Tällä koko reitillä tässä vaiheessa voin paljastaa, että ei ollut yhtäkään runkipaikkaa, missä olisi ollut enemmän tapahtumia. Tässä sitten se ensimmäinen ulosajo, että mitäköhän tässäkin sitten on käynyt. Ja suoraan päästä sitten on oikea, jossa olin itsekin 2017 katsomassa, silloin vihreä pelto takana ja ei todellakaan toiminut. Nyt sitten otti ainakin 1.
Tässä seuraavassa haastavassa risteyksessä oli ainakin jonkun verran möyrittyjen Inkaarin perusteella, mutta en tiedä, onko siinä yhtään nostoa tullut. Tässä sitten erittäin nopea osuus kipataan ja jatketaan seuraavaan risteysvasuriin, jonka jälkeen lähdetään sitten kiihtää seuraavaan paikkaan. Vanha Isäkoffin paikka, pelto vasen, ei toiminut 2017, eikä se toiminut nytkään sitten talvella. EK4 alussa oli sitten erittäin hyvä paikka, jossa olisi varmasti tullut paljon saldoa, jos kisa ei oltaisi lopetettu kesken. Tuohon kerkesi tulla alta 50 autoa ja 0+1. Tämä seuraava RTP-rallin nyppy vasen piti olla ilman merkkiä, mutta jälkikäteen siihen sitten huomioon lisättiin. Perinteinen housuun paskominen tapahtui. EK4 lopussa oli ihan turhia kilsoja, ihan vaan numeroiden valossa lisätty. EK5 oli sitten omasta mielestä ehkä se rallin hienoin pätkä. Valitettavasti tämänkin pätkän pääsi ajaa vain se 44 autoa. Ja tämä jäi sitten mysteeriksi, että toimiko esimerkiksi tämä, tai olisiko toiminut tämä aurakeppi vasen, tai sitten täältä hakkuu vasen, olisi voinut hyvinkin toimia. Ja sitten kohta lähdetään tässä näin isolle tielle pikkuteen jälkeen ja lähdetään kiihdyttää sitten omaa kuvauspaikkaa. Ja nyt lähestytään linjavikasta oikeeta, joka harmittaa aivan sairaasti, että tätä ei tullut nähtyä loppuun asti. Ehkä joskus sitten. On pikkusen hukassa, kun meinasin, että menen ykköselle katsoa musta, että se alkoi joskus 1. Niin alkoi tossa 4 minuuttia sitten. Mä oon kaupan pihassa just kävelen reiti. Kyllä se aika tiukille sitten meni kuitenkin, että ykköselle ei enää kerännyt. No. Katsotaan mihin me. Ei mitään haju. Joo, mä yritän tässä kerkeä tonne EK2. Alkaa 25 minuutin päästä ja ajoaika on semmonen 10 minuuttia, niin yritän kerkeä sinne. Ja siitä on pari tuntia aikaa sitten, että alkaa tuo EK5, niin ei siellä kauaa kerkeä ole. Ihan ajantappupaikka vaan. Ei jaksa lähteä kävellä siihen parempaa, että varmaan jään ihan siellä välitien kohdalle kattelemaan vähän, että miten nuottikuskit tulee. Ja sitten lähden todennäköisesti EK5 kohti. Mulla on vähän painimat että EK4 vai EK5, mutta EK5 on vauhdikkaampi, niin sitä koitetaan. Saa nähdä löydänkö vielä tänne itteni EK4, jos alkaa pelaamaan, mutta oli menossa EK2, mutta siellä oli välitie
näytti olevan niin tukossa, että semmoinen kapea tie, että ei viittinyt sinne mennä sitten, kun oli enää varttia-aikaa ja olisi ehkä pitänyt kävellä isolta tieltä. Niin. Olisi se kerännyt jonkun verran kattella, kun täällä on vielä pari tuntia. En mä tiedä, ei se varmaan. Pari tuntia, niin täällä tulee eka auto ja tää vähän reilu pari tuntia ja sitten tästä on 2 kilsaa kävelyä siihen paikkaan. Eli jos olisi halunnut niinku varmempaa paikkaa, niin olisi pitänyt mennä mun mielestä EK4 alkuun tai jopa sille huomiolle. Tai sitten EK5 1,5 kilsaa lähestä semmoinen peltovasen oli mun mielestä ihan ok, että voisi mennä parikin ulos hyvää sekällä. Mutta tää EK5 maali, mihin nyt on menossa, niin on kyllä ison kalan paikka ja iso kalaa tänä vuonna metsästetään nyt oikeesti. Niin tai isoja kaloja. Niin. Saas nähdä miten käy. Aika tarkalleen tasan 2 kilometriä kävelyä. Monte Carlo taktiikka, että takki kädessä. Hyvä systeemi. Näytä. No voi hitto. Se oli sitten pikavisiitti. 44 autoa. Harvoin tulee tällainen kisa, että ajaa koko reitin läpi ja aloittaa EK5, kun oli niin paska reitti. Ja sitten käy se kaikista pahin, että kilpailijalta lähtee edeltävällä pätkällä henki ja sitten koko kisa perutaan sen jälkeen tietenkin. Mutta ralli on semmoista. Se pitää kaikkien aina muistaa, että näin voi käydä. Ei muuta kuin kotiin päin. Vähän jäi kaivelettua paikka, että olisiko se antanut 1 spinnin sentään. No niin, positiivista tässä on se, että kello on 7. Ja meikäläinen on kotona. Pääs aika paljon aikaisemmin kotiin. Mutta negatiivista siinä on se, että jäi niin lyhkäiseen toi ralli meikäläisen osalta, että ei saanut taltutettua rallihimoa sitten ei niinku millään, että se vaan kasvo. Joten Vesilahti, toivottavasti hyvä keli, toivottavasti tulee hyvin autoja,
aamulla kun katon oli 80. Nyt kaikki ilmoittautumaan kunnon karkelat Vesilahteen. Saakeli sentään. Joo, perjantaina Vesilahteen lähtö sitten. Ei tästä tarvitse 6 päivää ootella. Come on!